sanotaan siis pintapuoleisesti maailma lähestyy vielä AI:ta, vaikka siitä koko ajan puhutaankin, niin tosiasia on, että sitä aktiivikäyttöä ja hyötykäyttöä ei on vähän, mutta sanotaan yrityspuolella lähes ollenkaan edelleen. Että me ollaan edelleen ihan vasta alussa, mutta loppujen lopuksi miten kehitys kehittyy ja asiat muuttuu, mutta valitettavasti tuntuu sillä, että meillä on vähän karannut mopo käsistä. Ja teknologia kehittyy nopeammin kuin meidän kyky hallita sitä teknologiaa, ja se on aito huolenaihe. No mitä sä antaisit lääkkeeksi nyt sitten siihen, kuinka uida siinä virrassa? Malttia ennen kaikkea. Ehkä se on se, mikä on tärkein, varsinkin yritysjohtajille, jotka edistää tätä teknologista vallankumousta. Niin kaikista tärkein on pitää huoli siitä, että eettinen puoli on hoidettu ja että varsinkin keskitytään siihen teknologian hyötykäyttöön ilman, että me ruvetaan luomaan mahdollisia tuhoaseita, vai miksi näitä voisi kutsua. Ja keskitytään siihen, että miten me pystyttäisiin hyötykäyttämään tätä teknologiaa niin kuin hyvän tekemiseen, eikä vaan sen takia, että meillä on teknologiaa, mitä voidaan käyttää rahan takomiseen taikka sodankäyntiin, mitkä tällä hetkellä tuntuu olevan 2 suosituinta AI-kohdetta, mikä on todella huolestuttavaa. Mikä on ihmisen rooli tekoälyaikakaudella? No, ihmisen rooli on, me ollaan kuin kapellimestareita sille teknologialle, mutta AI on vähän kuin tuli, että se on hyvä renki, mutta huono isäntä, joten meidän rooli on pitää huoli siitä, että se isännyys pysyy edelleen meillä, ja meidän täytyy mukautua sen teknologian käyttöön ja sen teknologian hyödyntämiseen niin kuin tietysti avoimella mielellä, mutta samanaikaisesti maltilla. Joten me tarvitaan malttia tässä tällä hetkellä.